Tuossa nyt kun tuo käy, niin voisi vähän höpistä, jotta jos kuulee uutta suoratinta tuohon herkuhun. Ja mä itse tulin siihen tulokseen tämän öljyvalinnan kanssa, jotta mä ensinnäkin riisseliöljy 15-40. Siinä on muutama syy, jotta siinä saa dieselöljyä ja sitä ei ole liikaa ja eikä liian vähän, ja se yleisöljy, se 10-30, niin se tahtoo vähän lasittaa noita sylinteriputkia, niin sen takia tällaista. Ja ehkä kaikista suurin syy oli se, että tämä oli niinku halavinta, niin sen takia sitten valitsin tuon. Tää ei varmahan muuta. Mä nyt ei oo oikein aikaa tässä kuvalla, kun pitäis vielä töihinkin mennä. Tässä on aivan juuri iltavuorohon. Niin ei oikein jouda kuvailemaan, kun pitäis saada tämä nyt nopeaa valmiiksi. Mutta ei kai siinä. Katsellaan.